Niin, miksi sä haluat olla karvanen nainen? Miksi sä haluat olla niin karvanen nainen? Pimppahan on karvanen. Sä itse sanoit mulle pari kertaa viimeksi, että se on niin karvanen, että hän ei... Sä et aja sitä yhdenkään äijän takia sun pimppaa, niin... Mikä näköinen höpätin sulla on? On semmonen niinku... Nätit huulet? Vai sitten semmoista pikkasen niinku leviää, tai sitten ne roikkuu niinku 10 senttiä.